Moikka! Tällä viikolla mä halusin kuvata vähän tällaisen niin kuin rennomman tyylisen videon, joten mä päätin, että tänään me tullaan käymään läpi mun peruskoulun päättötodistusta. Ennen kuin me mennään itse tähän todistukseen, niin mä ajattelin, että käydään tämmönen niin kuin, pieni takauma, briefaus siitä, että millainen niin kuin mun peruskoulu-aika oli. Ja katsotaan sitten vähän, että kuinka mun numerot on muuttuneet esimerkiksi 7. luokasta 9. luokkaan. Hypätään suoraan tähän niin kuin tarinaan, eli siirrytään mun ala-asteajoille. Mulla ei tosiaan sieltä ole todistuksia tallessa, mutta mä sen verran kerron, että mä kävin niin kuin ala-asteen suhteellisen pienellä koululla, vaikka asun kumminkin ihan suhteellisen isolla paikkakunnalla. Ja ala-asteella mulla ei oikeastaan ollut mitään silleen niin kuin ongelmia oppimisen kanssa tai niin kuin oikeastaan niin kuin ongelmia niin kuin kokeiden kanssa. Ja mä sain semmoista niin kuin 8, 9 ja 10 kokeista. Kuitenkin 7. luokalle siirtyessä mä sairastuin masennukseen, mikä vaikeutti mulle niin kuin keskittymistä ja oppimista. Ja sitten niin kuin kaiken lisäksi mulla puhkesi ataksia siinä niin kuin samoihin aikoihin. Eli mulla oli elämässä siinä vähän muutakin kuin niinku kouluun keskittymistä. Eli 7. luokalla alettiin menee hurjaa vauhtia kohti alamäkeä, joka oli aika iso asia mulle sen takia, koska mä olin aina ollut semmoisen niinku suhteellisen hyvin koulussa pärjäävä oppilas. Tosiaan 7. luokka mulla meni aika suhteellisen huonosti. Mun masennus niin kun, oli siinä niin kun isompana syynä, että mulla ei oikein ollut motivaatiota keskittyä kouluun. Ja sitten kun mä vielä opettelin elämään ataksian kanssa, niin siinä oli aika paljon semmoisia tekijöitä, että oli paljon muutakin ajateltavaa kuin se itse koulu. Ja itse asiassa mä jouduin lopettamaan 7. luokalla koulun puoleksi vuodeksi, kun mä siirryin kotiopetukseen, koska mä en ollut kykeneväinen sen mun masennuksen takia käymään koulua. Ja mä ajattelin, että mä jossain vaiheessa tuun niin tekemään videon tästä mun masennus- ja koulukiusaamistaustasta, mutta ei keskitytä niin kuin siihen enempää tällä videolla. 7. luokalla mulla kävi sillä lailla, että mä en saanut kaikkia opintoja tai niin kuin kaikkea mitä 7. luokalla pitää saada valmiiksi. Joten mulle tarvittiin mahdollisuutta, että mä kävisin niin kuin 8. luokan ja tekisin 7. luokan niin kuin semmoset rästit, mitä mä saanut 7. luokalla tehtyä siinä 8. luokan aikana. Ja tässä pitää nyt tietää, että mä vaihdoin sitten koulua, eli mä olen yhteensä niin kuin mä kävin 7. luokan yhdessä koulussa, 8. luokan yhdessä koulussa sekä niin kuin sitten 9. luokan niin kuin toisella koululla. Eli 8. luokalla mä kävin niin kuin 7. luokan niin kuin sitä loppupuolta samaan aikaan. Se oli aika semmoista niin kuin uuvuttavaa, mutta mä en tahtonut nähdä luokalle, joten mä sitten niin kuin, yritin panostaa mahdollisimman paljon siihen, että mä saan niin kuin 7. luokan loput ja 8. luokan niin kuin käytyä samaan aikaan. 7. luokan lopussa mun keskiarvo oli tosiaan ollut about semmoisen 6,2, eli ei nyt ihan mistään parhaimmasta päästä. Ja sitten 8. luokalle siirtyessä mä sain nostettua sitä ehkä niin kuin jonkin verran. Edelleen mulla vaivasi se masennus silloin, niin oli vähän niin kuin vaikea keskittyä koulunkäyntiin. Mutta kumminkin niin kuin selvisin sitten siitä 7. luokan lopusta ja 8. luokasta. Eli tässä ollaan nyt saatu semmoinen ymmärrys, että mä en ollut mikään hirveän hyvä oppilas tai hirveän niin kuin silleen, kouluun panostava. Mutta kuitenkin sitten kävi sillä lailla, että 8. luokan lopussa mä sain stipendin. Nämä opettajat, jotka oli mun kanssa ollut, oli halunnut myöntää mulle stipendin siitä, että mä olin alkanut ilmestymään uudestaan niin kuin kouluun, koska niin kuin 7. luokalla ja 8. luokalla oli ihme, jos mä edes ilmestyn tunneille, tai niin kuin ihme, jos mä niin kuin olin tehnyt läksyt tai osallistuin kokeeseen. Mutta 8. luokalla mä aloin yllättäen tekemään tätä jonkin verran, niin sitten niin kuin, ne opettajat niin kuin palkitsi mut siitä, että olin tavallaan alkanut uudestaan käymään koulua, mikä tuntui musta niin kuin aivan absurdilta, koska mä en ollut ikinä saanut mitään palkintoja, stipendejä tai hymypoika hymytytty patsaita. Ja se oli mulle aika semmoinen niin kuin, iso asia, koska mä olen tottunut siihen, että aina palkitaan ne, jotka on niin kuin akateemisesti todella lahjakkaita. Siitä mä siirryin sitten 9. luokalle. 9. luokalla mä edelleen olin vähän silleen, että mä en hirveästi panostanut kouluun, kunnes tapahtui käännekohta. Mä tajusin siinä, kun 9. luokka oli kulunut jonkun verran, että mä tahdon lähteä opiskelemaan media-alaa. Mutta siinä oli sellainen ongelma, että sinä vuonna ei järjestettäisi, tai sinä vuonna kun mä hakisin, ei järjestettäisi pääsykokeita sille alalle. Eli numerot oli ainoa, millä mä olisin pystynyt pääsemään sinne sisälle. Ja se oli mulle sellainen tajuaminen, että ei, jos mä en nosta mun arvosanoja, niin mä en pääse sinne kouluun. Joten siitä lähtien mä aloin sitten yrittämään panostamaan kouluun enemmän. Mä luin kokeisiin, mä tein läksyjä ja yritin osallistua niin paljon tunneille kuin vaan mahdollista. Ja siitä me päästäänkin tähän päättötodistukseen, jonka mä sitten
ysiluokan lopulla sain. Ja osa näistä numeroista on sellaisia, että ne on annettu jo 7-luokalla. Ja sitten tähän on niinku allekirjattu, että mikä se on niinku sitten niinku, 9. luokan jälkeen ollut. Eli mä voin sanoa, että nämä on noussut nämä numerot niinku huomattavasti verrattuna siihen niinku 6,2 keskiarvoon, jonka mä sain 7-luokalla, mutta älkää odottako ihmeitä. Ensimmäisenä täällä on äidinkieli ja kirjallisuus, eli suomen kieli, joka on mulla 8, joka on niinku yllättävän hyvä. Mulla itsellä niinku on lukihäiriö, joka vaikeuttaa niinku lukemista ja kirjoittamista, joten äidinkieli ei ollut mulle mikään niinku helpoin oppiaine, mutta jotenkin ihmeellisesti on 8 onnistunut niinku sieltä saamaan. Sitten tulee aine, jota mä en niinku ymmärrä, miten tämä numero on voinut antaa mulle, kuka tän on mulle antanut, mitä ne on ajatellut, mutta mulla on merkitty, että mä oon saanut ruotsista 8, mikä siis ei pidä paikkaansa, koska siis mä en osaa ruotsia. Niin kun, mä en koskaan oikein innostunut opiskelemaan sitä ja mä olin aina vähän sellainen, että mun ärsytti pakkoruotsi. Mutta nyt niin aikuisena mä oon tajunnut, että vitsit, olisi pitänyt opiskella ruotsia, koska sitä tarvitsee työelämässä, se helpottaisi niin paljon asioita. Mutta ei, Roni 13V piti kapinoida pakkoruotsia vastaan ja siitä syystä hän ei myöskään oppinut siellä mitään. Mutta jotenkin ihmeellisesti joku opettaja on vaan tyrkännyt mulle tänne 8. En tiedä, mistä hän on saanut tällaisen idean, että mä mukaan tätä kieltä osaisin. Sitten päästään Englantiin. Englanti on itse asiassa laitettu 9 kiitettäväksi, mikä on jännä, koska siis mä en koskaan pitänyt itseäni mitenkään hyvänä Englannissa. Mä itse asiassa en ole katsonut tätä todistusta varmaan olisiko 5 vuoteen. Mä tänä aamuna etsin tän ylös. Eli mä en ole hirveästi itsekään ehtinyt näihin numeroihin näitä numeroita käydä läpi. Ja jännä, mutta englanti on tosiaan merkitty kiitettäväksi, mikä on aika yllättävää. Nyt kun me saatiin 1 hyvä numero, niin eiköhän lähetä sitten takaisin tonne alamäkeen. Okei, ei tää niin huono numero oo, mutta matematiikka on tuottanut mulle ihan aina vaikeuksia. Siis ihan alasteelta asti mä innosin matikkaa, mä itkin niitä läksyjä tehdessä, koska mulla oli niin vaikea ymmärtää niitä numeroita ja näitä. Mutta tänne on kumminkin merkitty tyydyttävä, eli 7, joka on yllättävän hyvä oikeesti. Siis esimerkiksi jos otetaan 7-luokalla, mä sain matikan kokeesta 5 tai 6, koska se on mulle niin vaikeaa. Ehkä mä kyllä en myöskään hirveästi panostanut niihin tekemisiin. Jos mä onnistuin saamaan kokeesta vaikka 6 matikassa, niin mun vanhemmat suunnilleen juhlista olevan onnessaan, että mä pääsin edes läpi sen matikan kokeen. Joten tää tyydyttävä on yllättävän hyvä. En tiedä, miten ne on tuossa onnistunut. Sitten on näitä perusbiologia, maantieto, fysiikka ja kemia. Kaikista näyttäisi olevan 8. Mulla ei oikeastaan mitään muistikuvaa niiden opiskelusta. Maantiedosta mä tykkäsin suhteellisen paljon ja sitä mä luin paljon. Mutta näistä muista mulla ei ole mitään muistikuvaa. Sitten tullaan terveystietoon, joka on tyydyttävä, eli 7. Mä olisin odottanut siltä 15-vuotiaalta Ronilta enemmän. Tyydyttävä. Tässä saattaa muuten olla se, että meillä oli yhteydessä terveystieto ja liikunta. Ja liikunta ei ollut mikään mun vahvuus, joten se on saattanut ehkä vaikuttaa siihen numeroon. Mutta tyydyttävä. Roni on siellä kovasti yrittänyt. Uskonto ja historia on myös 8 ja mä muistan, että historia mua ei hirveästi kiinnostanut verrattuna esimerkiksi, että nykyisin historia kiinnostaa mua paljon enemmän. Ja jos mä saisin nyt tehdä ton yläasteen historian, niin mä veikkaan, että se olisi vähän sen parempi. Sitten tulee yhteiskuntaoppi, joka on kiitettävää, 9. Ja mä en muista käyneeni yhdelläkään yhteiskuntaopin tunnilla. Mä en edes tiedä, järjestettiinkö sellaisia meidän koulussa. Mutta 9 mä oon sieltä jotenkin onnistunut saamaan, vaikka mulla ei ole yhtään mitään muistikuvaa, että tällaista ainetta olisi edes opetettu. Sitten mennään mielenkiintoiseen musiikki. 7-luokalla mun musiikki on merkitty 7, eli tämmöiseksi tyydyttäväksi. Mutta sitten 8-luokalla mä valitsin valinnaiseksi musiikin, ja valinnainen musiikki mulla itse asiassa on erinomainen, eli ensimmäinen 10 tässä todistuksessa. Wow! Mä oon ehkä puhunut jonkin verran täällä mun kanavalla, mutta mä tosiaan olin ennen mukana bändihommissa, mä soitin bassoa ja rumpuja, ja mä todella paljon pidin musiikista. Mutta mä vähän ihmettelen, että minkä takia sitten
mä en ollut selvästikään ollut hirveän kiinnostunut musiikista vielä 7. luokalla, vaikka mä kumminkin silloin jo soitin. Ehkä mulla oli silloin jotain muuta ajateltavaa kuin Mozartin elämänkerta. Tää on itse asiassa ensimmäinen kymppi, jonka mä oon koskaan saanut mun todistukseen, niin se oli, kun mä niin näin tän, niin mä olin aivan silleen niin shokissa ja niin kuin, että mitä? Miten mä oon onnistunut saamaan niin kympin? Ja tässä pitää myös mainita se, että mä sain myös musiikin stipendin, joka on mun elämän yksi suurimpia saavutuksia. Sitten on kuvataide eli kuvis. Kuvis on merkitty ysiksi eli kiitettäväksi. Mä itse asiassa olin sellaisessa vähän kuvikseen painottuvassa koulussa, en taidekoulussa enkä kuvisluokalla, mutta siellä vähän enemmän painotettiin tämmöiseen taiteeseen. Ja 9 tuli sieltä. Sitten päästään käsityöhön. Mä oon ollut teknisessä koko ala-asteen sekä 7-luokan, mutta sitten muistaakseni mä vaihdoin 8-luokalla tekstiiliin. Ja teknisestä mä oon näköjään saanut hyväksytyn. Eli ei siitä sen enempää, se on vaan hyväksytty. Ja sitten valinnainen tekstiilityö on tyydyttävä. Mä muistan, kun mä oon aina haaveillut silleen, että mä joskus tekisin vaatteita ja ehkä tämmöistä vaatteiden suunnittelusta on ollut kiinnostunut ja sit mulla on tyydyttävä mun tekstiilityö. Mulla ei ole kyllä mitään muistikuvaa, että miksi mä vaihdoin tekstiiliin tai minkä takia mitä me ylipäätään tehtiin siellä tekstiilistä. Mä en muista yhtäkään mun tekstiilin työtä, mikä ehkä selittää sen, että minkä takia tää numero on tyydyttävä, että onko mä ylipäätään käynyt siellä tunneilla. Sit päästään mun lemppariin eli liikuntaan. Liikunta on merkitty mulle hyväksi eli kosiksi ja mä muistan, että 7-luokan lopussa mun liikunta oli jotain 5. Ja tässä pitää tietää tosiaan se, että ataksian takia mä en pystynyt oikeasti osallistumaan liikuntaan ja mulla oli vapautus liikunnasta tai mun diagnoosin kautta. Mutta sehän ei riittänyt mun 7-luokan liikunnanopettajalle, vaan hän halusi, että osallistun silti liikuntaan, vaikka sain siellä sairaskohtauksia. Voi vitsi, oikeasti niitä sairaskohtauksien määrää, mitä mä sain 7-luokalla sen takia, että mä en saanut vapautusta liikunnasta. Oh my god, ihan hirveetä. Ja hän sitten päätti, että no, annetaan 5, sentään tuli paikalle. Mutta sitten 8-luokan jälkeen mulla otettiin huomioon se mun sairaus. Ja kaikki nämä mun liikuntatyydyt, mitä mä tein tai mitä mun piti tehdä, oli otettu huomioon, että pystyn tekemään niitä. Esimerkiksi sen sijaan, että oltaisiin menty pelaamaan pesäpalloa, niin saatettiin olla, että mentiin vaikka sirkustaiteeseen tutustumaan tällaiseen sirkustemppuihin. Ja se oli musta tosi kivaa, koska eka kerta mä pystyin tekemään joitain asioita luokan mukana, eikä mun tarvitse pelätä sitä kohtausta niin paljon. Ja viimeisenä on kotitalous, eli köksä on ollut 7-luokalla tyydyttävä, eli 7, jonka mä ymmärrän tosi hyvin, koska mä en hirveästi panostanut köksään, kun mä olin silloin kasvispainotteinen syöjä, enkä mä syönyt silleen liharuokia, ja me tehtiin köksässä ainoastaan liharuokia, ja mä ehkä vähän kapinoin sitä vastaan olemalla silleen, että mä ei kiinnostunut tehdä mitään, enkä mä suostunut oikein tekemään muiden mukana, joten mä ymmärrän tuon tyydyttävän. Se olisi hyvinkin voinut olla vielä alhaisempi. Mutta mä muistan, että meidän 7-luokan köksän opettaja oli todella mukava. Eli ehkä siitä sitten hän päätti antaa ton 7. Mutta sitten mä otin valinnaiseksi myös köksän. Ja taustana tässä on se, että mun isä on siis ammatiltaan kokki. Ja mä veikkaan, sieltä on saattanut tulla kotoa pieni painostus, että ota se kotitalous siihen valinnaiseksi. Ja sieltä on tullut erinomainen 10. Mä kyllä vähän mietin, että ansaitsinko mä 10 siellä, koska musta tuntuu, että mä enimmäkseen vaan pomotin muita köksässä, minkä mä olin oppinut kotoa, koska mulla oli jotenkin niin semmonen, mulla oli kotona opetettu niin tarkasti ruoanlaittoa ja tällainen, että kaikki pitää tehdä semmoisella tietyllä kaavalla, että se onnistuu. Ja sitten kun kaikki häsläs jotakin siellä köksässä, niin mä olin sitten ihan raivona, että kukaan ei osaa tehdä mitään. Ilmeisesti tää köksäopettaja piti siitä ja antoi sitten 10, mikä oli tosi yllättävää oikeesti. 7-luokan lopussa mun keskiarvo oli tosiaan tää 6,2. Nyt kuitenkin, jos mä muistan oikein, niin tämän todistuksen keskiarvo taisi olla 8,4. Eli kumminkin 2 kokonaisella numerolla noussut, mistä mä oon tosi yllättynyt oikeesti, että mä pystyin siihen. Mä oon loppujen lopuksi tosi tyytyväinen siihen, että miten mä onnistun lopulta nostamaan näitä arvosanoja. Koska olisi saattanut olla, että jos mä en olisi näitä nostanut, niin mä en olisi sitten lopulta päässyt opiskelemaan media-alaa. Mulla oli sellainen muistikuva, että mä olisin ollut paljon huonompi. Tosi huono. Mutta ei tää niin paha olekaan.
Ysiluokan jälkeen tosiaan mut hyväksyttiin Pikisaareen opiskelemaan niin media-assistentin tutkintoa. Ja sieltä mä sitten valmistuin sellaiset 3 vuotta sitten. Mä en tiedä mikä tämän videon merkitys on, mä vaan halusin tehdä jotain tällaista rennompaa, mutta jos mä jotain niin kun saisin toivoa tai sillä niin mä toivon, että tää on ehkä jollekulle sellainen niin kun, jos on joku toinen siellä, joka on mielestään huono koulussa, ei saa hyviä arvosanoja tälleen, niin voinko mä sanoa näin? Mun mielestä niin kun, koulu ei ole kaikki kaikessa, ne numerot ei määrittele sua ollenkaan. No, nyt on katsottu ja mun ei tarvitse katsoa tätä seuraavaan 5 vuoteen. Olisi tosi kiva kuulla tuolla kommenteissa, että minkälainen niin kuin sun peruskoulu oli. Oliko se niin kuin silleen niin kuin luokan priimuksia, jotka sai näitä hymytyttö hymypoikapatsaita? Vai oliko se vähän silleen, että vähän semmoinen samanlainen ongelmanuori, mitä mä olin nuorempana tai ainakin ajattelin olevani. Siis mulla oli sillä lailla, että mä todella paljon niin kun rakensin mun identiteetin sen mukaan, niin kun, että mä sain huonoja numeroita. Eli automaattisesti mä ajattelin, että koska mä saan huonoja numeroita, mä oon huonompi ihminen, joka siis todellakaan ei pidä paikkansa. Olisi tosi kiva kuulla, että jos te olette nyt yhteishaun aikana hakeneet johonkin, että mihin kaikkialle te haitte, voitte laittaa tuonne kommentteihin siitä. Mä oon kanssa itse vähän miettinyt, että mä ehkä hakisin tänä vuonna kouluun isolla ehkällä. En ole vielä täysin varma. Vähän niin kuin mietin sitä vielä, mutta jos haen, niin mä haluan niin kun, opiskella sillä lailla, että mä pystyn niin kun, tekemään samalta ja sisällöntuotannon työtä sekä mun niin kun, normiduunia siinä ohella. Anyway, kiitti tosi paljon, että sä katsoit tämän videon. Tää oli vähän erilainen kuin normaalisti, mutta toivottavasti sä silti tykkäsit tästä. Toivottavasti tää video oli mieluinen ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!